Eli tällä hetkellä työskentelen artikkeliväitöskirjan parissa ja nyt on 3 artikkelia meikäläisellä, jotka on julkaistu. Ja ne koskee maastapoistumisverotusta, eli käytännössä ne on hyvinkin vahvasti EU-oikeuteen liittyviä artikkeleita ja EU-oikeuteen liittyvä teema niistä. Ensimmäinen julkaistiin itse asiassa jo 2015. Siinä tulin todenneeksi, että käytännössä nykyiset yritysten maastapoistumisverotusta koskevat säädökset oli EU-oikeuden vastaisia, eikä niitä voitu soveltaa. Ja parhaillaan tuolla eduskunnan puolella implementoitavana oleva veronkiertodirektiivi tulee muuttamaan asiaan, että ensi vuodesta eteenpäin Suomen verotusvalta on taas vähän paremmin turvattu. Aihe on kovinkin ajankohtainen ja tämä tavallaan välillä jopa tuntuu, että on tosi jännittävää ja hankala koittaa pysyä kaikessa kehityksessä perässä, kun samaan aikaan tekee omaa tutkimusta ja sitten toisaalta taas ollaan valmistelemassa siihen liittyvää lainsäädäntöä, mutta ehkä eduskunnan kirjasto on siinä mielessä aika oivallinen paikka, että täällä ollaan ihan niin kuin asian ytimessä ja sen itse lainsäädäntöhankkeen valmistelun vieressä. Mun ohjaaja, professori Juha Lindgren Vaasan yliopistosta, kun häneltä pyydettiin lausuntoja sekä hallituksen esitysluonnoksesta että myöhemmin sitten eduskunnan valtiovarainvaliokuntaa tai heidän verojaokseen, niin siinä yhteydessä on käynyt taas Juhan kanssa keskusteluita ja sitä kautta olemme välittäneet taas yhteistä näkemystä myöskin eduskuntaa. Eduskunnan kirjastossa tutkijapaikkaan luonnollisesti yksi palvelu, mitä käytän ehkä kaikkein eniten, mutta lisäksi myöskin avokokoelma on aika runsaassa käytössä ja sieltä etenkin kansainväliset verojournaalit. Täytyy myöskin todeta, että semmoinen ei ehkä palveluksi laskettava asia on poistokirjat, mistä mä oon onnistunut muutaman helmen nappaamaan, kun oon osunut oikeaan aikaan tänne paikalle. Etenkin vero-oikeuden ja toisaalta EU-oikeuden kannalta eduskunnan kirjaston kokoelmahan on aika kattava ja sinänsä niin kuin varmaan hauskimpia paikkoja olla niin kuin kokoelman vieressä tekemässä tutkimusta, että täältä löytyy paljon lähdeaineistoa ja toisaalta jos joku yksittäinen teos vaikka hyllystä puuttuukin, niin sitä pystyy täydentämään sitten esimerkiksi yliopiston tiedekirjastosta tai toisaalta lainaamalla, että pulaan ei täällä ainakaan pääse jäämään. Ehkä ainakin tutkijan salin kannalta, jos on käytettävissä olisi vaikkapa toinen näyttö ja näppäimistö, niin se totta kai tavallaan tekisi paikasta enemmän ja paremmin hyödynnettävän. Toisaalta taas välillä viikonloppuisin tai aikaisin aamulla kaipaa kirjastoon, että mikäli kirjasto voisi olla ympäri vuorokauden auki, niin sehän olisi kaikkein hauskinta. Ja ehkä kolmannen toiveen, jos heittää, on se, että ei koskaan haittaa, vaikka käytävällä näkyisi enemmän kansanedustajia tai muita poliitikkoja. Mitä oikeastaan ehkä verotusta tutkiessa on tietyllä tapaa huomannut ja sisäistänyt on se, että oikeastaan verotushan on politiikkaa, mikä on sitten tavallaan puettu tämmöiseen oikeustieteelliseen kaapuun ja lainsäädäntöön, millä sitten sitä politiikkaa toteutetaan. Ja sehän tekee siitä taas vähän mutkikkaamman, koska taas lainsäädännössä tulee ottaa huomioon EU-oikeus ja se, että kaikki on linjassa ja myöskin EU-oikeuden mukaista sen lisäksi, että se on oikeudenmukaista ja poliittisen tahdon mukaista ja tavallaan muutenkin tarkoituksenmukaista. Se on jännittävä konstruktio.